vielä viimeinen eli grillin käyttö. Meillä on täällä hiiligrilli. Täällä alla löytyy tämmönen, millä voi laittaa. Me käytetään brikettejä, niitä on tuossa meidän vajan edessä, niin tää täyteen brikettejä. Ja sitten tää lasketaan tää taso täältä tämmöstä kahvasta alas. Nyt mulla on toinen käsien vapaa, se on vähän tiukka, mutta se lasketaan alas. Otetaan nämä irti molemmat ja lasketaan tuohon sivutasolle. Laitetaan tähän sytytyspala, sytytetään palamaan ja tää brikettejä täynnä oleva laitos tähän päälle, niin itse asiassa syttyy tosi nopeasti ja hiillostuu nopeasti. Sitten kun on pintaan asti semmoisia kekäleitä hiillostuneita oransseja, niin sitten voi kaataa ne tähän ja nostaa tämän samaisesta vivusta sille tasolle kun haluaa. Laittaa nämä takaisin ja grillaamaan. Pysyy hyvin lämpöisenä. Jos käytätte savustuspönttöä, niin sitten myöskin noin ritilät pois ja toi taso vähän alemmas. Anteeksi, ritilät pitää olla, siis taso vaan vähän alemmas ja savustuspönttö tähän ritilöiden päälle ja kansi kiinni. Siinäpä se.